Nykyaikainen tilitoimisto tarjoaa yrittäjälle tarvittaessa paljon enemmän kuin lakisääteiset palvelut. Kirjanpitäjä voi olla yrittäjän sparraaja, kasvun mahdollistaja ja joskus maanpinnalle palauttajakin. Tilineuvonta Hietakankaan Essi Hietakangas kertoo nyt, miten hän tukee yrittäjiä kasvussa ja kehittymisessä ja miten sinä yrittäjänä voit ottaa parhaan hyödyn irti yhteistyöstä tilitoimiston kanssa. Tämä video on tehty osana Eerura Resilience-hanketta, jota rahoittaa Interreg Baltic Sea Region. Tervetuloa, Essi. Kiitos. Aloitetaanpa ihan nimestä. Sun yrityksen nimi on Tilineuvonta Hietakangas. Minkä takia? Mä olisin, että siinä nimessä tulee jo ilmi se, että se ei ole tällaista perinteistä tilitoimistopalvelua, vaan saisi neuvontaakin lisäksi, että se kuuluu aina mulla siihen kuukausikirjanpidon hintaan. Okei. No, miten aloittava yrittäjä voi hyödyntää tilitoimistoa? No, kannattaa ottaa tilitoimistoon yhteyttä jo ennen yrityksen perustamista. Tilitoimisto auttaa yhtiömuodon valitsemisessa ja verotusta kannattaa alkaa miettimään jo heti sitten, kun yritystä perustaa. Että kuinka sitä voi tilitoimistoa sitten hyödyntää siinä. Okei. Et mitäs sitten, kun ollaan kasvuvaiheessa ja joko suunnitellaan kasvua tai se kasvu on jo lähtenyt pyörimään, niin mitäs silloin kannattaa tilitoimiston kanssa tehdä? Silloin usein katsotaan tilitoimiston kanssa sitä kannattavuutta ja mietitään niitä askelmerkkejä, että kuinka on hyvä kasvaa. Ja sitten tilitoimisto auttaa niissä, että vaikka ensimmäisen työntekijän palkkaaminen, mitä siinä kannattaa ottaa huomioon, mitä se maksaa. Joo. Entä mitä muuta kirjanpitäjä voi auttaa siinä alkuvaiheessa? Onko vaikka jotain investoinnit esimerkiksi? Tai? Joo, kyllä niiden laskemisessa paljon sitten katsotaan ja käytetään sitä tuloslaskelmaa ja taseen analysointia sitten hyödyksi siinäkin kohtaa. Joo. Ja sitten, miten sitten varmistetaan, että rahat riittää? Joo, kassavirtalaskelma on tosi sellainen hyödyllinen työkalu, mitä kannattaa sitten tilitoimistosta kysyä ja sitä käyttää apuna siinä kasvussakin, koska usein kasvun aikana se kassa on ensimmäinen, mikä alkaa vähän hikkaamaan, niin sitten sitä vähän ennakoida ja se kassavirtalaskelma auttaa sellaisen vauhtisokeuden estämisessä myös. Okei. Joo. No, mitä sä ainakin suosittelisit yrittäjää ostamaan tilitoimistolta niiden perinteisten kirjanpitopalveluiden lisäksi? No, ainakin se kassavirtalaskelma on sellainen, mitä mä lämpimästi suosittelin. Ja sitten tietysti niitä neuvontapalveluiden hyödyntämistä. Joo. No, miksi juuri kassavirtalaskelma? No, se auttaa justiin siinä, että jos tässä arjen pyörittämisessä ja sitten justiin siinä kasvussa, että se auttaa niin kuin vähän sitä miettimään sitä, mikä olisi järkevin tapa kasvaa. Ja toki jo ennen yritystä perustettaessa, niin se kassavirtalaskelma on hyödyllinen. Joo. No niin, sä oot päässyt kulkemaan monen kasvavan yrittäjän rinnalla, niin miten sä kannustaisit kasvuun? Se kasvaminen mahdollistaa sen, että yrittäjä voi itse kehittyä oman alansa huippuasiantuntijaksi ja sitten työntekijä voi hoitaa tällaisia rutiinitöitä ja sitten yrittäjä saa keskittyä just niin siihen kasvuun ja markkinointiin ja myyntiin. Ja nuoret yrittäjät on tosi sellaisia kasvunhalusia ja tavoitteellisia, että se on ollut ilahduttavaa huomata. Okei, tosi kiva kuulla. No sitten yhteistyö tilitoimiston kanssa on monesti aika arkista, mutta miten sitä pitäisi huoltaa? Mitä vinkkejä annat? No, ainakin sen, että sano ihan suoraan kirjanpitäjälle, että mikä on sulle se paras tapa kommunikoida ja kuinka usein sä haluat sitä yhteydenpitoa. Että se voi olla vaikka, että soitellaan joka kuukausi tai soitellaan vaikka joka viikko tai nähdään ihan kasvotusta aina kerran kuukaudessa. Että kertoo just ihan avoimesti kirjanpitäjälle, että mikä on se sulle sopivin viestintätapa. Joo. No mikä on sun vinkki oikean kirjanpitäjän valintaan? No, se, että ne henkilökemiat natsaa, että se kuitenkin pääsee olemaan paljon tekemistä sen oman kirjanpitäjän kanssa, niin se, että sun on helppo pitää yhteyttä, ettei tarvitse sitä miettiä, että jännittää sitä yhteydenpitoa, että se on sellainen, että tulisi toimeen. Joo. No, miten sä pidät huolta sun omasta osaamisesta? Kouluttautumalla jatkuvasti, että se on välttämätöntä tässä työssä ja sitten verkostoituminen on mulle ollut tosi tärkeää, että
Ja sitä suosittelen jokaiselle yrittäjälle, että verkostoitua laajasti ja rohkeasti. Joo. Kiitos, Essi. Kiitos. Kiitos.